tästä aiheesta, josta tänään ollaan keskustelemassa, nimittäin koronasalaliitot, Torit ja Tarut. Tervetuloa Pieksämäki, tervetuloa Pori. Mä näen täällä koko ajan teitä tulee ystävät mukaan, se on upea juttu. Winston Churchill sanoi aikanaan, että vale ehtii kiertää maapallon ympäri ennen kuin totuus ennättää saada edes housut jalkaan. Se on minusta aika hyvin sanottu. Mutta kuuntele, mitä sanoo Jesajan kirja. Jesajan kirja luku 8 ja kesä 12 sanotaan näin. Älkää sanoko salaliitoksi kaikkea, mitä tämä kansa salaliitoksi sanoo. Älkää peljätkö, mitä se pelkää. Älkääkä kauhistuko. Vanhan testamentin teksteissä on 14 kertaa mainittu sana salaliitto. Niistä valtaosa 3 lukuun ottamatta on Samuelin ja kuningasten kirjoissa liittyy tämmöisiin juonitteluihin kuninkaita vastaan. Sitten on 3 kertaa profeettojen teksteissä, joissa liittyy salaliittoon Jumalaa vastaan. Eli termi salaliitto löytyy myöskin Raamatusta. Mutta tässä sanotaan, että älkää sanoko salaliitoksi kaikki, mitä tämä kansa salaliitoksi sanoo. Tervetuloa Kuopio, Sauvo. Tervetuloa Uusi Kaupunki, Kyrökoski, Tervo, tervetuloa kaikki mukaan. Seuraat siis tätä Patmos-lähetyssäätiön livestreamia täältä YouTube-välityksellä, siinä pääsee Facebook-seinän kautta myöskin mukaan. Ja mä näytän vielä pari juttua tässä. Pari vuotta sitten iltapäivälehdet, nyt te, jotka radiosta kuuntelette, te ette näe, mutta te voitte vaikka jälkikäteen käydä siellä YouTubessa katsomassa tämän tallenteen, niin näette tämän 2018. Ilta-Sanomat ja Iltalehti kumpainenkin julkaisi samaan aikaan tällaiset teemanumerot. Totta vai tarua, salaliittoteoriat. Täällä on laskeutuminen kuuhun, oliko astronauttien saavutus huijausta, ohjaako Illuminaatti maailman hallitusta, manipuloiko kirkko kristinuskoa, tietysti Da Vinci-koodi, muistatte. Täällä toisessa lehdessä on sitten tämä kaikki meiltä halutaan salata. Murhattiinko Diana ja 67 muuta salaliittoteoriaa. Nämä on muuten tavattoman mielenkiintoisia lehtiä. Tänään mun kanssani on tässä suorassa striimin lähetyksessä niin tuolta omasta kotistudiossaan, kun mekin ollaan tämmössä koronakaranteenissa, niin teologian tohtori Juha Ahvio. Morjes Juha. Miltä moro. Elämä näyttää siellä suunnalla? No se näyttää tämmöiseltä, kun tuossa ruudussa vähän vissiin näkyy, että kyllä se täällä kuule pyörii ja luetaan ja kirjoitellaan ja pohditaan syvällisiä asioita. Näin se on. Näin se kai menee. Näin se menee. No. Milläs mielellä olet seurannut tätä keskustelua näistä koronaan liittyvistä salaliitosta? Mennään sen verran suoraan asiaan ja pohdiskellaan sitten lisää detaljeja, mutta ihan tuommoinen ensimmäinen tuntuma siihen. No sanotaan näin, että jotain erityistä mielenkiintoa näyttää tähän liittyvän, kun sekulaari media, valtavirta mediakin on vähän nostanut näitä teemoja nyt esille. Eli tämä on ollut mielenkiintoista seurata, että miten, millaista pohdintaa tähän liittyy. Ja toi oli hyvä alustus, minkä pidit siis, toi Jesajan teksti sanoo todella sen, että ei kaikkea pidä sanoa salaliitoksi. Toisaalta toi muu, mitä mainitsit, niin antaa aiheen olettaa, että tietynlaisia todellisia salaliittojakin on olemassa. Tässä vaaditaan nyt semmoista järkevää erottelukykyä. Ja sitten kuitenkin se Jesajan teksti sanoo senkin, että miten tahansa, niin meidän täytyy nimenomaan niin kuin Herran vinkkelistä tarkastella asioita Herran luottaen. Hän mitä hyvänsä onkaan, semmoista erikoista tai salaista tai julkistakin, niin Herra säätää ja määrää. Tämä on se iso kuvio, minkä varassa me tietysti mennään. Mutta joka tapauksessa meidän on tietysti mielenkiintoista pohtia tätä, koska tämä ei ole ihan niin simppeli juttu, että vaan todetaan, okei, salaliittokeskustelua, se on semmoista hörhöilyä. Tämä on kuitenkin pikkasen monimutkaisempi kuin tämmöinen slogan juttu. Me tiedetään, että salaliittoteoria, termiä käytetään myös tämmöisenä poliittisena lyömäasena. Meillä on muita termejä, mitä nykyään käytetään, jolla ikään kuin keskeytetään keskustelu tietyistä asioista, mutta se ei ole kovin älyllistä. Meillä on tähän niin kuin liittyy myös paljon semmoista niin kuin todenperäistä tietysti näihin asioihin myöskin, mutta se avain on se, että sen selvittäminen, mikä on järkevää ja mikä ei. Esimerkiksi julkisuudessa, kun keskustellaan salaliittoteorioista, niin se
ensisijainen lähestymistapa on aina tämä, että mistä psykologisista vaikuttimista käsin joku alkaa kannattaa salaliittoteoriaa tai muodostaa semmoisen. Juuri koskaan sä et näe kysytyn, että onko kyseisellä teorialla todellista evidenssiä takana. Siis tämä lähestymistapa, että onko jollain väitteellä nyt itse asiassa takana jotakin pihviä tai lihasta, niin tätä ei juuri esitetäkään, koska lähtökohtaisesti lähdetään jo semmoisella psykologisella otteella. Ja tämä on nyt se kriittinen pointti, että joillakin väitteillä on jotakin todellista takanaan, niin sitten meillä on toisia väitteitä, jotka ovat sitä puuta heinää. Ja joka on semmoista, että kansa saattaa sanoa, mutta sitten Jesaja opastaa, että ei kannata kaikkia sanoa salaliitoksi, mikä populaaristi sanotaan. Eli se edellyttää semmoista järkipäräistä tosiasiain tarkastelua, jotka tässä tapauksessa ovat nyt historiallisia luonteeltaan. Ja se evidenssi, todistusaineisto on historiallista. Ja sitä nyt tässä minusta tarvitaan. Me tarvitaan tämmöistä, nyt kun kristittyynä asiaa tarkastellaan, niin teologista vinkkeliä, jossa me selvästi vähän niin kuin ymmärrämme, että miten Jumala toimii ajassa ja paikassa ja historiassa. Ja ehkä myöskin sitten sitä, että mitä tämmöiset termit oikeasti, kun pedon merkki ja muut tarkoittavat. Ja sitten toisaalta, sit toisaalta me tarvitaan semmoista historiallista järkipäräistä perspektiiviä ja sen tajuamista, että meillä on monimutkaisia asioita, historiassa on ollut kaikenlaisia, nytkin tapahtuu yhtä ja toista, mutta sitten se tarkoittaa sitä, että pitää niin kuin kriittisesti tätä kokonaisuutta arvioida. Näillä nappuloilla minusta tätä tulee lähestyä. Jees. Hei, nyt kun puhutaan tästä koronajutusta, muuten tähän liittyen, niin tietysti puoli ja toisi ollaan tehty varmaan jonkun verran taustatyötä, että jos ei lasketa nyt mukaan kaikkia niitä vuosikymmeniä, kun on teologiaa ja raamattua enemmän tai vähemmän sekä harrastuksen että työn puolesta harjoitettu, niin mäkin olen lueskellut, itse asiassa joskus tilasin aikanaan Amazonista tämmöisen kirjan, joka on nyt ihan tämän alan tutkimusta, kirjoittana on tohtori Jovan Buford, kirjan Conspiracy Theories, eli salaliittoteoriat, kriittinen johdanto. Ja siinä on myöskin hyvin mielenkiintoisia pointteja liittyen näihin salaliittoihin, mutta ennen kuin mennään siihen, niin otetaan tämä korona tematiikka tähän esiin, koska nythän ollaan tietysti aika vakavan asian äärellä. Onko kysymyksessä, on esitetty, että kyseessä olisi joku biologinen ase tai joku tämmöinen. Mä tein pienen haastattelun ja juttelun ton Reinikaisen Pekan kanssa, kun saan hänet autosta kiinni. Joo, lääkäri oli käymässä jossakin, mutta oli autossa omassa karanteenissaan ja mä juttelin hänen kanssansa. Ja mä pyöräytän sen tässä sekä tänne YouTube-katsojille että myöskin sitten Radio Patmoksen kuuntelijat voi kuunnella Pekan ajatuksia. Hänhän on kirjoittanut muuten tuolla luominen.fi-sivulla erittäin hyvän artikkelin, joka on sitten vielä semmoinen, niin kuin, voisiko sanoa, tiedepohjainen. Se on paikoin jopa niin monimutkainen, että siinä kyllä niin kuin maallikko saa päänsärköä sitä seuratessaan. Että hänellä on kyllä tämmöistä tutkimusta. Oliko se muuten tämä siis, koronavirus ei ole salaliittolaisten suunnittelema? Täällä on myöskin tämmöinen, siinä on Joo. Pekka ja Tuuliranta ja professori Matti Leisola. Tämän yhteisartikkelin, niin tähänkö viittaat? Joo, samainen juttu. Joo, se kannattaa lukea, se on hyvä teksti. Ehdottomasti. No niin, hei, mä pyöräytän tuon tuosta katsottavaksi ja kuunneltavaksi, ja sen jälkeen me jatketaan sitten Juhan kanssa tässä suorassa lähetyksessä, joka on siis Patmos-lähetyssäätön YouTube-kanavalla, ja sieltä Facebook-seinältä pääsee Patmoksen Facebook-seinältä myöskin katsomaan tätä. Ja todella hienoa, että olette liittyneet seuraan sankoin joukoin. Huomaan, on Pirkkala on tullut mukaan, Kangasniemi, Kokkola on mukana, Kuopio, Kuhmo, aivan mahtava, tervetuloa. Ja jos haluatte jotain kommentoida, niin käykää siellä YouTube-kanavalla, menkää sitä linkkiä kautta ja kommentoikaa ja osallistukaa siellä ja heittäkää kysymystä kehään, mutta nyt Pekka Reinikaisen juttu. Mä pahoittelen, että äänen laatu on vähän tommonen kuin se on, mutta se on lääkäri tavoitettu autosta. Joo, lääkäri Pekka Reinikainen. Tervehdys. Sinä olet ilmeisesti siellä autossa karanteenissa. Joo, mä olen karanteenissa ja istun tällä hetkellä autossa, kun kävin vähän hakemassa täältä tarvikkeita, niin samalla reissulla tehdään tämä nauhoitus. Jees. Pekka, sä oot kirjoittanut tästä COVID-19-viruksesta ja siihen liittyvistä myöskin salaliitoista. Täällä on paljon pyörii semmoista eri puolella sosiaalista mediaa, että tämä olisi joku tiettyyn tarkoitukseen kehitetty biologinen ase ja tämän tyyppinen. Mitä sinä sanot tästä näistä salaliittoteorioista tässä yhteydessä? No, lääkärinä mun on tietysti heti tyrmättävä valetieto tai väärä tieto, koska koulutukseni puolesta mä tiedän, että kyseessä on niin sanottu RNA-virus,
joka on siitä erikoinen, että se muuntelee ja muuttuu koko ajan. Eli siinä on hyvin vaikea tehdä rokotetta, ja jos semmoinen ihme tapahtuisi, että sille saataisiin rokote, niin se voisi mennä vanhaksi vuodessa, koska se virus on vuoden kuluttua ihan erinäköinen. Mutta tässä tilanteessa meillä on virus, joka on semmoinen, että sitä vastaan ei voi kehittää pysyvää immuniteettia rokotteella, todennäköisesti täysin mahdotonta, ei ole lääkettä, niin kukaan kenraali ei olisi niin hölmö, että tekisi semmoisen aseen, jolla se, sen sotilaat ampuu omaan jalkaansa. Eli ne olisi ihan yhtä haavoittuvia sitä asetta vastaan kuin muutkin. Sen sijaan tämä virus on tämmöinen luonnollinen virus, joka aiheuttaa zoonoosin. Zoonoosi tarkoittaa sitä, että tauti voi tarttua ihmisestä eläimeen ja eläimestä ihmiseen, siis kaksisuuntaisesti. Ja näitä viruksia, tällaisia samanlaisia on satoja, ja ne muodostaa jatkuvan hyvin vaarallisen tilanteen maailmassa, varsinkin tuolla Afrikassa ja Kaukoidassa, missä ihmiset ei näistä ymmärrä mitään. Hyvä esimerkki on vaikkapa Kambodža tai Thaimaa, missä köyhät maalaiset menee lepakkoluoliin keräämään lepakon ulostetta, ja ne myy sitä lannoitteena, ja ne menee sinne sandaalit jalassa ja sortsit jalassa sellaiseen paikkaan, mihin asiantuntijat ei menisi edes avaruuspuvussa, koska ne on hengenvaarallisia, ja sieltä näitä viruksia aina silloin tällöin leviää, ja näitähän on esimerkiksi tämmöinen Nipah-virus, joka aina silloin tällöin Bangladesissa ja Nepalissa aiheuttaa pieniä epidemioita, niin se tarttuu siis lepakoista sian välityksellä ihmiseen, ja se kuolleisuus on peräti, voi olla 75%, että ne on todellisia tappajia. Nämä roikkuu niin kuin Damokleen miekka ihmiskunnan päällä koko ajan, että ei näiden kanssa ole leikkimistä. Ja tämä nyt on päässyt karkuun eläintoreilta Wuhanista. Siltä se vaikuttaa, että se on lepakosta siirtynyt johonkin eläimeen, onko se sitten vyötiäinen tai mikä, sitä ei tiedetä, ja sitä kautta ihmiseen. Ja tapahtunut iso vahinko, että ei tämä tietenkään mikään salaliitto ole, eikä tämä tietenkään ole mikään sotilallinen ase. Tällaiset puheet on tyrmättävä heti, koska ne on täysin epätieteellisiä, ne on vailla mitään pohjaa. Että kristityt on valitettavan hyväuskoisia, ja ne keksii aina tällaisia älyttömiä teorioita, jotka sitten johtaa siihen, että kristityt tulee naurunalaisiksi. Ei tällaisia pitäisi ollenkaan levittää, että se on erittäin surullista, että tätä tehdään. Ja netti on täynnä, siis ei ainoastaan Suomessa, vaan kautta maailman kaikissa maissa on tällaista humpuukia esitetään. Ja mua surettaa se, että tällaisia levitellään jopa TV-kanavilla, johon tulee tällaisia niin sanottuja profeettoja, jotka on nähnyt näkyjä jostakin laboratoriosta. Ja se on kaikki täyttä valeuutisointia. Mistä se sinun mielestäsi johtuu, että tämänkaltaiset niin kuin valeuutiset ja salaliittoteoriat houkuttavat ja koukuttavat? Joo, tämähän on tuttu juttu sullekin varmaan, että aina kun jotain erikoista tapahtuu, niin siinä on takana Illuminaattien salaliitto, joka tähtää maailman valloittamiseen, ja tästä rokotteesta kerrotaan tarinoita, että siinä sitten joku mikrosiru istutettaisiin ihmisiin, niin otettaisiin maailmanhallintaan. Tämä on kaikki täyttä roskaa tietenkin. Ja se on yhdistetty jopa tämä 5G-verkkoon sillä tavalla, että tämä 5G-uusi viestintäverkko, joka on parempi versio edellisestä, niin se jotenkin tämä linkitetään, ja sitten niitä käytetään polttamassa niitä 5G-tukiasemia. Että tässä ei niin kuin ymmärretä ollenkaan sitä, että ei tässä maailmassa tapahdu yhtään mitään, ellei Jumala salli sitä. Ja tämä on tulosta ihmisten ahneudesta, itsekkyydestä, varomattomuudesta siellä eläintorilla, että tämä tauti on päässyt leviämään. Ja nämä on just sellaisia eläimiä, mistä Raamattu sanoo nimenomaan kolmannes Mooseksen kirjassa, että näihin ei pidä koskea, eikä niitä syödä, eikä niiden raatoihinkaan edes koskea. Niin selvä kielto, että näiden kanssa ei pidä puuhastella. Ja heti jos tehdään jotakin tämmöistä luonnon vastasta, niin tulos on tämä. Ja voi tietysti olla, että tietysti Jumala sallii tämän ravistellakseen ihmisiä, lopettaakseen sellaisen elämäntyylin, että nyt mä lähden Kanarialle, ja nyt mä lähden Afrikkaan, ja nyt mä lähden Kauko-Itään, ja johonkin rockfestivaaliin. Ja tällainen elämäntyyli, se voi olla, että se on loppu nyt,
pariksi vuodeksi tai voi olla loppu pysyvästikin, että Jumala armossaan antaa meille tämmöisen varoitusmerkin siitä, että missä ajassa me elämme. Kyllä Jumalalla on kaikki asiat hallinnassaan, ei yksikään varpunen puto kuolleena maahan, etteikö Jumala sitä tietäisi. Eli tämä pitää nähdä tätä kautta. Tämä on tulosta ihmisen omasta käytöksestä, joka on täysin luonnon vastasta. Eli mä olen erittäin surullinen siitä, että monet tuottaa tällaisia ohjelmia, jotka on täysin järjettömiä, perättömiä ja lääketieteellisesti niillä ei ole mitään perusteluja, niin mun täytyy lääkärinä sanoa painokkaasti, että tämä ei ole mikään bioase, ei mikään sotilasase eikä mikään salaliitto. Se on aivan selvä, että jos mä olisin tämmöinen kenraali, joka kehittää tämmöistä asetta, niin mä valitsisin aivan muita viruksia totta kai. Mutta en halua tässä nyt ruveta opettamaan, että mitä tässä kannattaisi tehdä, mutta nämä on todella harmillisia asioita, jotka tekee kristityistä täysin naurunalaisia maailman silmissä, eikä ne aja meidän asiaamme ollenkaan eteenpäin. No, Pekka Reinikainen, vielä tähän juttelumme lopuksi, niin kerrataan vielä, minkälaisia semmoisia käytännön ohjeita haluat antaa ihmisille, miten niin kuin suojata nyt itsensä järkevällä tavalla sopivasti ja sillä tavalla. Nyt sulla on vähän puhelin käänty niin, että sun kuvas katosi. Tässähän pitäisi toimia niin kuin kiinalaiset, jotka osaa tämän homman, koska niillä on jatkuvasti tämä uhka päällä ja ne pitää jopa harjoituksia tällaisen epidemian torjumiseksi Kaukoidässä, niin kuin Singaporessa, missä se nitistettiin jo tammikuussa. Se on ihan väestöltään yhtä iso alue kuin Suomi, ja siellä kuoli vain 7 ja epidemia pysäytettiin. Tärkein tässä, mitä kiinalaiset antaa nämä ohjeet, niin on maskin käyttö. Maski, koska silloin sä pysäytät sen tartunnan, se tartunta pysäytyy siihen maskiin. Ja kiinalaiset ihmettelee, että miten lännessä voidaan olla niin hölmöjä, ettei käytetä tätä maskia. Toinen on se, että kaikki oireiset on testattava. Jos jollakin on tauti, niin se on katsottava, mikä tauti se on. Onko se flunssa vai onko se korona? Jos se on korona, kiinalaiset laittoi nämä hätäsairaalat. Kaikki ne pannaan sinne hätäsairaalaan tarkkailuun. Ei niitä päästetä kotiin, koska ne tartuttaa kotiväkeen. Sitten kotiväessä on se tauti, ne menee kauppaan. Yksi henkilö, joka lähtee levittämään tätä tautia, niin 30 päivässä se on tartuttanut sen 406 ihmiseen. Eli kiinalaisten tavoite oli selvä, virus hävitetään, tauti pysäytetään. Lännessä ei ole näistä asioista ymmärretty yhtään mitään. Ja se, mitä nyt kannattaisi tehdä, olisi jokaisen pitäisi käyttää aina kotoa ulos mennessä kangasmaskia. Niitä pitää tehdä useita, heti kun se kastuu, se pitää pestä. Ja tämä on se tärkein asia. Käsi tietysti pitää pestä ja nämä muut asiat, itsestäänselvyydet, mutta maski. Ja maski on se, mitä sä voit itse tehdä. Ja sitten viranomaisten tehtävä on sitten testata ja jäljittää nämä kontaktit. Niin tällä tavalla tämä asia saadaan järjestykseen. Ja tavoitteena pitää tietysti olla viruksen hävittäminen, eikä se, että roikotetaan kansaa löysässä hirressä ja annetaan kaikkien käydä tämä tauti läpi. Ja niin kuin Ruotsin mallin mukaan, siellähän on jo yli 1000 kuollut, niin se on tietenkin täysin väärä tapa lähestyä tätä asiaa. Eli käsien pesu ja sitten maski. Joo. Se on se joka, mitä jokainen voi itse tehdä. Joo, sitten sä tiedät, että sä oot pessyt käsiä, kun sä oot pessyt käsiä 20 kertaa päivässä, se on jonkinlainen mitta. Ja sit, kun sä teet niitä maskeja, niin se on helppo tehdä itse. Jos et osaa itse tehdä, niin pyydä jotain osaajaa tekemään. Sitten on hyvät ohjeet netissä, Marttaliitto, Heinolan kaupunki. Sä laitat sen maskin sitten kiinni niistä naruista, pistät sen kasvoille ja sitten vaihdat sitä aina, kun se kastuu. Ja kun sä irrotat sen, niin irrota se niistä naruista, älä koske siihen maskiin ja laita se kiehuvaan veteen 5 minuutiksi. Vähän pesuainetta joukkoon, sitten kuivaat sen ja sitten se voi uudelleen käyttää. Jokainen tehköön itselleen vaikka 7 maskia, jota sitten vaihtaa. Sulla on aina puhdas maski mukana. Ja tässä pitäisi myös armahtaa näitä kaupan kassoja. Että mä oon pitänyt sitä suorastaan hämmästyttävänä, että kun sanotaan virallinen ohje, että käy nopeasti kaupassa ja juokse sieltä ulos, niin
eihän ne kassat sieltä mihinkään ulos juokse, että kaupan velvollisuus työnantajana ja työterveyshuoltona olisi antaa jokaiselle kassalle tällainen FFP2-3 maski, kun ne on jatkuvasti siinä bakteerivirustpöllyssä siinä kassalla, ja sitten suojalasit, niin nythän USA on jo 41 kassaa, kaupan kassaa kuollut tähän ja tuhannet on saanut tartunnan, kun tätä laiminlyödään. Mä olen ihmetellyt tätä meidän viranomaisten täysin saamattomuutta tässä, että olisi pitänyt taas Kiinasta kuunnella tämä neuvo, että kaikille, joka ikiselle iikalle maski ja sakot, jos ei ole maskia. Ja et pääse bussiin, et pääse junaan, et pääse kauppaan, jos ei sulla ole maskia, niin kyllä se maski äkkiä ilmestyy sitten, kun jäät pysäkille, että päässyt bussiin, kun sulla ei ollut maski. Että tällä tavalla se asia pitää hoitaa. Et meillä on halveksittu tuota maskia, mutta nämä vanhat kulttuurit, joissa muutenkin ollaan hygienisiä, niin he on tajunnut tällaisen maskin merkityksen. Meillähän vielä tänään sosiaali- ja terveysministeriön kansliapäällikkö niin kuin suorastaan suhtautui siihen maskiin nihkeästi. Onneksi Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen pääjohtaja, joka on koulutukseltaan lääkäri, eilen otti esiin tämän maskiasian ja suositteli kangasmaskin käyttöä kaikille. No hyvä niin, että nyt vihdoinkin ruvetaan antamaan oikeaa neuvoa. Mutta tässäkin olisi pitänyt kysyä niiltä, jotka tietää, eli kiinalaisilta asiantuntijoilta ja lääkäreiltä, jotka osaa kamppailla näiden kanssa. Meidät yllätettiin Suomessa täysin valmistautumattomana. Kaikki asiat on hoidettu huonosti täällä, kun ei ole asiaan perehdytty eikä valmistauduttu. Toivottavasti tästä viisastutaan, koska näitä viruksia varmaan tulee sitten uusia aikanaan ja silloin pitää reagoida nopeasti ja tehokkaasti. Niitä on listattu jo yli 300 ja niistä 60% on vaarallisia, jotka voi hypätä eläimestä ihmiseen. Ja tämä on vain jäävuoren huippu, niitä on tuolla viidakossa ja luolissa ja tuhansittain, mutta kyllä niistä, kun pysyy niistä erossa, niin ei ole mitään vaivaa, mutta jos niiden kanssa ruvetaan puuhastelemaan ja niitä ruvetaan syömään, niin siitä se sitten aina lähtee. Kiitos Pekka, siunausta sulle ja vaimollesi ja pysykää terveenä. No samoin sulle Pasi ja muista pistää maski päälle, kun menet ulos. Mä varoitan sua. Kiitos, niin varoittaa vaimonikin. Okei, no vaimossa on viisas. Joo, näin se on. Hän oli Pekka Reinikainen, lääkäri Pekka Reinikainen, ja me jatketaan täältä kotistudiosta näin tämmöisenä korona-aikana, kun kaikki on vähän niin kuin etätyössä. Joten kerran vielä kaikille radiokuuntelijoille tervetuloa lähetyksen pariin, ja tätä voi seurata Patmoksen YouTube-kanavalla myöskin ihan livenä ja nähdä, että ollaanko me Juhan kanssa sen näköisiä, että me kelvataan radioon. Mutta tässä välissä niin mä siteeraan hiukan, mä viitattiin Juhan kanssa jo tuossa hetki sitten tuonne Pekan artikkeliin, joka löytyy sieltä luominen.fi-lehdestä verkkosivuilta luominen.fi, ja siellä on sellainen koronavirus, ei ole salaliittolaisten suunnittelua. Siellä on yksi tämmöinen kappale, minkä mä luen tähän. Kun näitähän on tutkittu hirveän tarkkaan näitä viruksia alusta saakka, että joku sanoikin, että me tiedämme siitä niin kuin lähestulkoon kaiken siitä viruksesta, paitsi sen, että miten se voidaan niin kuin, miten sitä vastaan voidaan rokottaa. Niin tässä todetaan viitaten laajaan tämmöiseen tieteelliseen kirjallisuuteen, että koko genomin osalta Wuhan, siis se paikka, josta tämä virus lähti liikkeelle, erosi eniten MERS-CoV-viruksesta ja oli lähempänä lepakon SARS-virusta kuin vuoden 2002 keuhkokuume SARSia. Tämä viittaa siihen, että Wuhanin virusta ei ole manipuloitu vuoden 2002 SARSista, mitä tulee tärkeänä pidettyyn S-proteiiniin, jolla virus siis tarttuu ihmisen soluun geeniin. Sekin muistuttaa kaikkein eniten lepakon S-geeniä. Kaiken kaikkiaan Wuhanin viruksista löytyi 380 aminohapon muuttumista aiheuttavaa mutaatiota, kun niitä verrattiin keuhkokuume SARSin ja muiden SARS-tyyppisten virusten konsensussekvensseihin. Tämä tarkoitti siis suomen kielellä nyt vaan siis sitä, että se ei ole laboratoriossa kehitetty, vaan se on todellakin mitä suurimmalla todennäköisyydellä se on tarttunut sieltä eläimistä, lepakon kautta eläimiä on joku syönyt, sitten se on lähtenyt siitä mutatoimua ja lähtenyt eteenpäin, eli mitään semmoista biologisen aseen tuntua siinä ei ole. Ja sitten mainitsen vielä tämän teille ystäville, jotka olette siellä mukana katsomassa, niin meiltä on just lähtenyt Patmos-ystävien tällainen, katsotaan saanko mä sen näkyviin, tällainen Patmos-postitus,
Ajan sanoma. Jos sulla tulee Patmos-postia, niin tämä kolahtaa sun postiluukkuusi aika pian, mutta täällä on sekä Pekka Reinikaisen juttu, SARS vie Suomen ahdinkoon. Täällä on paljon asiaa, Jeesus Kristus kuulee rukoukset, yhtenä päivänä kaikki järkkyy. Täällä on myöskin 7 tapaa rukoilla koronaviruksen, koronapandemian aikana. Täällä on myöskin juttua, jossa on kansanedustaja ja lääkäri Päivi Räsäsen haastattelu tässä lehdessä. Että jos sulle ei tule vielä Patmos-lähetyssäätiön postia, niin teepä sillä tavalla, että laitat vaikka mulle tulemaan sähköpostia nyt siitä pasi.turunen@patmos.fi tai vielä parempi laita patmos@patmos.fi, niin se menee heti oikeaan osoitteeseen ja pyydä itsellesi, että tuut Patmoksen postituslistalle, saat ilmaiseksi tämän postituksen ja sitten siitä eteenpäin niin näitä meidän ystäväpostejamme kotiin kannettuna. Jos haluat sähköposteja, viestejäkin, niin laita myöskin siihen sitten sähköpostiosoitteesi. Mutta me ollaan tässä nyt Ahvion Juhan kanssa keskustelemassa näistä salaliittoteoriasta, ja Juha, tuossa hetki sitten puhuttiin sun kanssa siitä, että tässä on pientä semmoista rajankäyntiä sen suhteen, että ihan oikeasti siis poliittisessa maailmassahan on kaikenlaisia juonitteluja, ei se ole mikään uusi asia, että salaliittoja siis oikeasti on. Sitten on erikseen nämä tämmöiset salaliittoteoriat, joilla pyritään vähän niin kuin selittämään kaikki mahdollinen tyhjentävästi ja jopa sillä tavalla, että niitä teorioita oikein millään voi edes kumota, niin miten sä erottelisit niin kuin salaliitot ja salaliittoteoriat? Mikä on semmoista niin kuin järkevää uskomista, että on juonittelua? Muuten ne Raamatun kohdatkin, jotka mainitsin ihan tuossa alussa vanhasta testamentista, liittyy valtaosaltaan siis siihen, että kuninkaita vastaan noustiin juonittelemaan. Ja historian mukaan nämä ihan varhaisimmat tämmöiset niin kuin salaliittoteoriatkin nousi sieltä Ranskan vallankumouksen jälkeisissä vaiheissa. Ne liittyy jotenkin tämmöisten monarkkien ja myöskin tämmöisten kuningasvallan kumoamisiin ja sen aikaisen yhteiskuntajärjestyksen salamyhkäiseen kaatamisyrityksiin. Niin, jos me lähdetään näistä perusmääritelmistä, niin mulla on ihan tämmöinen arvovaltainen lähde kuin Wikipedia tässä, joka nyt tähän tarkoitukseen käy hyvin. Niin tässähän todetaan, että siis salaliitto, eli useamman kuin kahden henkilön muilta piilossa pitämä sopimus, salainen suunnitelma tai strategia jonkin päämäärän saavuttamiseksi. No, tämä on se perusmääritelmä salaliitosta, ja jos tämä on salaliitto, niin todella siis tämmöisiä on jatkuvasti. Watergate-skandaali oli niin, yksi semmoinen. Niin, näitä on kaikenlaisia, jossa nämä ehdot täyttyvät. Ylipäänsä kaikki tämmöinen suunnittelu ja asioiden ajaminen pitkälti menee tämmöisen. Harva niistä ihan julkisesti julkaistaan jossakin tuolla dokumentaarisesti. Eli tämä on sitä todellista ulottuvuutta. Se millä erotetaan tämmöinen niin kuin feikki todesta, niin se on silloin tämä evidenssi. Meillä pitää olla jonkinlainen jotain järkevää historiallista todistusaineistoa. Historioitsijat askartelee asiakirjojen parissa. Pitää olla jotain tämmöistä inhimillistä dokumentaatiota, joka osoittaa, että jotakin on ollut. Ja jos me tällä tavalla mennään, niin on ollut erilaisia tämmöisiä salaliitoksi nimettäviä tilanteita ja tapahtumia, erilaisia poliittisia pyrkimyksiä. Ne on luonteeltaan salaliitonomaisia tällä määritellä. Terroriiskut ja tämmöiset on. Niin, esimerkiksi semmoisetkin. Mutta sitten jos esitään semmoinen niin kuin yhtenäisteoria, joka on sen luonteinen, että mitä vaan evidenssiä tulee, niin aina se sopii siihen teoriaan, niin ne on aina kyseenalaisia. Ne on selityksinä niin kuin kaikissa muissakin yhteyksissä niin kuin ongelmallisia. Jos mikä tahansa todistusaineisto tulee vastaan, niin se sopii siihen, niin sitä ei voida sit sillä tavalla niin kuin testata millään. Tämä on se perusajatus. Ja jos on semmoinen selitys, että jollain tämmöisellä ilmiöllä, jonka mekanismeja ei lainkaan tunneta, niin sillä kuitenkin selitetään kaikki, niin siinä ei ole niin kuin intellektuaalista sisältöä, ja sitä voidaan pitää sitten semmoisena hörhöteoriana tai salaliittoteoriana niin kuin tässä mielessä. Näitähän on muuten muistutan siis siitäkin esimerkiksi, että jos ajatellaan viimeaikaista julkisuutta, jossa toisaalta paheksutaan tämmöistä salaliittoajattelua, ja se usein liitetään tiettyihin asiayhteyksiin, siellä on tämmöistä salaliittoasennoitumista, niin toisaalta esimerkiksi ei tarvitse monta vuotta mennä taaksepäin, esimerkiksi sanotaan 3 vuotta sitten, niin meidän Suomen Kuvalehti, jota pidetään vastuullisena valtamediana, laatulehtenä, niin siinä oli valtavan isolla kirjaimilla kansilehdessä salaliitto. Hmm. Ja ihan totisella mielellä osoitettiin, että nyt on kirjailija Luke Harding osoittanut, että Donald Trump on 30 vuotta ollut salaliitossa KGB:n kanssa.
niin nyt yhtäkkiä tämmöisen salaliittoteorian sai esittää yhteinen suunnitelma, useampia kuin kaksi henkilöä, Donald Trump, hän on käytännössä kauko-ohjattu Moskovan tämmöinen agentti, mutta Suomen Kuvalehti esitti tämmöisen. Silloin ei sanottu, että söps, tämä on salaliittoteoria, ei tämä ole mitään järkevää. Joskus me kyllä, Juha, tehdään sun kanssa tämä meidän yhdessä sopimamme Trump-ohjelma, kun on vaalivuosi, koska tämä, siis nyt jos puhutaan salaliitoista, niin siellähän oli Amerikan politiikassa demokraatithan pyöritti tätä Venäjä-salaliittoa. Että, niin, siis se oli ihan virallinen salaliitto. Putin ja Trump oli keskenään hyvä, ettei naimisissa olleet toistensa kanssa. Ihan huuhaaksi osoitettu, mutta sitä pyöritettiin niin kuin vakavasti. Joo. Lehtien voimalla journalistit ja muut pyöritti, että kyllä näitä juttuja riittää. Ja se ei kuitenkaan ollut. Mulla on tämmöinenkin esimerkiksi Hesari 13.11.1995. Näytä vähän ruutuisin. Tämä on ihan vaan normiartikkeli tässä näin. Jaha, se oli ja tässä on nyt otsikko näin, että salaliitto uhkaa Israelia. Ja tässä on tosissaan selitetty, että Israelin armeijan Sinn Betin keskuudessa, Israelin äärioikeiston keskuudessa on pitkään rakentunut salaliitto, joka johti sitten Rabinin murhaan taas siinä. Eli tässä esitetään ihan totisella mielellä, että on ollut suunnitelma, toimijat, pyrkimykset ja aktiivinen toiminta, ja joka johti tässä tapauksessa aivan tämmöisen todellisen oikean politiikan salamurhan tarkoituksena horjuttaa. Tiedä sitä ei tätä. Tämä on mielenkiintoista, että silloin kun toimijoina on niin sanottu äärioikeisto tai jotkut tämmöiset toimijat, niin näköjään salaliittoja saa olla. Moni uskoo ihan tosissaan, että yhden jos toisen asian takana on ollut ja tänään aina sitten niin kuin siellä luuraa jossain jonkinlainen natsien salaliitto. Tämmöisen saa uskoa ja kuuluu uskoa. Mutta sitten jos sanotaan, että on jonkinlainen muun tapainen liitto, jos se on poliittisesti vähän toisen tyyppinen, niin sitten heti huomautetaan, että joo, mutta eikö sä ymmärrä, ei ole mitään salaliittoja. Siis me nähdään, että tämä on tietysti tämmöistä niinku poliittista termin käyttöä tässä todellisuudessa. Sitten mulla on tässä tämmöinen, otin ihan esimerkiksi tämmöisen artikkelin. No tämä on valittujen palojen tämmöinen summa tämmöisistä asioista, mutta tätä aineista on muuallakin, että ei tämä ole mikään valittujen palojen keksintö. Mutta esimerkiksi tämmöinen otsikko, 12 hullua salaliittoteoriaa, jotka osoittautuivatkin todeksi. Ja tässä on sitten ihan sitten esimerkiksi tämmöisiä aikoinaan, että Hiroshiman ja Nagasakin jälkeen Yhdysvaltain hallitus aloitti suuren tutkimuksen mitatakseen ydinlaskeuman vaikutusta ihmiskehoon. Ja sitten esitettiin salaliittoväite, hallitus varasti ruumiita tehdäkseen radioaktiivisia kokeita. Ja todellisuus oli silloin, että todellakin ruumiiden osia ikään kuin varastettiin, tutkittiin, tarvittiin nuorta kudosta. Ja hallitus rekrytoi siis Yhdysvaltain maailmanlaajuisen agenttiverkoston etsimään vastikään menehtyneitä vauvoja lapsia, keräämään näytteitä, jopa raajoja, jotka kerättiin ilman ilmoitusta tai 1500 surevan perheen lupaa. Sitten on esimerkiksi tämmöinen huono viina. Kieltolain aikana Yhdysvalloissa oli salaliittoväite. Kieltolain aikana hallitus myrkytti alkoholia estääkseen ihmisiä juomasta. Oho. Ja sitten totuus oli kuitenkin se, että teollisen alkoholin valmistajat olivat jo vuosien ajan ennen kieltolakia sekoittaneet tuotteisiinsa vaarallisia kemikaaleja. Vuosien 26 ja 33 välillä liittohallitus kuitenkin painosti valmistajia käyttämään vahvempia myrkkyjä estääkseen trokareita tekemästä alkoholista pirtua. Se ei estänyt trokareita tai heidän asiakkaitaan ja kieltolain päättyessä yli 10 000 amerikkalaista oli kuollut pilallisen viinan takia. Tämmöinenkin väite oli. Joo. Totta, nämä on aika jänniä. Nämä on vähän samantyyppisiä kuin nyt nämä tämän päivän, että lisätään jotain johonkin kemikaalia, parasta, tai ruumiin osia esimerkiksi. Mutta tämä kaikki siis merkitsee osaltaan myöskin sitä, että tämä termi salaliitto, niin sille on ihan tämmöinen legitiimi käyttöyhteys. Sitten on nämä tämmöiset salaliittoteoriat, jotka menevät tavallaan niin kuin semmoisiksi kokonaiseksi maailman selityksiksi siltä osin, että oletetaan, että ei vain jotkut yksittäiset tapahtumat. Näissä on muuten se mielenkiintoinen pointti, jonka toi itse alussa mainitsemani tohtori Jovan mainitsee, että nämä reaaliset, todelliset salaliitot, ne on usein juuri niiden niin kuin tahojen paljastamia, jotka salaliittoteoreetikkojen mukaan pyörittävät näitä salaliittoja. Eli erilaiset valtion instanssit ja tutkijat, tutkimuskomiteat, jotka pannaan tutkimaan, ja sieltä paljastuu sitten nämä väärinkäytökset ja tämän tyyppiset asiat. Ja sitten on taas tosiaan nämä salaliittoteoriat, jotka pyrkii olemaan niin kokonaisvaltaisia maailmanselityksiä, että kaikki maailmassa tapahtuvat, just tämmöiset niin kuin jonkun valtavan pandemian syntyminen tai sodat tai konflikti, niin siellä on joku pieni klikki, joka toimii niin kuin verhojen takana, joka kykenee jostain kumman syystä ohittamaan kaikki kilpailevat salaliitot, joita on siis valtava määrä maailmalla,
Ja ne kaikki puhaltaa niin kuin yhteen hiileen, vaikka ne on toisistaan tietämättöminä. Että salaliittoryhmiähän on vaikka kuinka paljon. Eli sekin herättää niin kuin kysymyksen, että tämmöisissä niin kuin ihan salaliittoteorioissa niin on sitten, mennäänkin jo ihan niin kuin muille maille vierahille. Joo. Mä otan yhden esimerkin muuten vielä näistä todellisista, kun esitettiin väite aikoinaan, että CIA, Yhdysvaltain keskustiedustelupalvelu, testasi LSD:tä ja muita hallusinogeenisia huumeita amerikkalaisilla huippusalaisen käytöksen muuntelua koskevan kokeen takia. No mikä oli totuus? Ohjelma tunnettiin nimellä MK Ultra, ja se oli todellinen. CIA aloitti ohjelman käyttämällä vapaaehtoisia. Esimerkiksi kirjailija Ken Casey oli yksi sen tunnetuimmista osallistujista. Ohjelman johtajat alkoivat kuitenkin pian antaa ihmisille annoksia heidän tietämättään. MK Ultran seurauksena monet uhrit saivat pysyviä henkisiä vammoja. Tämä on yksi detalji, tämä liittyy huumeisiin, jälleen kemialliseen tämmöiseen manipulaatioon. Tämä on myös tosiasia, että tietysti suurvallat, kaikki suurvallat, supervallat tekevät tämmöisiä kokeita. Se kuuluu heidän olemukseen, siellä on laboratoriot ja se, mitä esimerkiksi tulee tähän koronavirukseen ja Kiinaan, niin mun ymmärtääkseni kukaan ei ole täsmälleen missään esittänyt semmoista ajatusta, että tämä viruksen irtipäästäminen itsessään olisi joku kemiallisen sodankäynnin manööveri tai teko. Ja tietysti on selvää, että sitä ei tuskin omaan keskuuteen niin kuin lasketakaan. Siis tätä ei ole varmaan kukaan tässä esittänytkään, mutta sitten se ajatus tietysti, että me tiedetään Wuhan, joka on Kiinan biologisen ja kemiallisen aseistuksen keskus. Siellä on virologista tutkimusta. Kiina on pitkään tutkinut lepakkoja ja muita tämmöisiä. Myöskin amerikkalaisilla on tätä tutkimusta. Et siis sinänsä, että näitä viruksia tutkitaan, siellä on valtavat tämmöiset niin kuin viruspankit, geenipankit ja muut tämmöiset, joilla on sitten kaikenlaista muutakin tutkimuksellista niin kuin ulottuvuutta kuin pelkästään se, että nyt se päästetään niin kuin irti johonkin tuossa. Ja tämä ajatus, että Kiinan tämän tyyppisellä tutkimusohjelmalla olisi joku tekeminen tämän kanssa, niin mun ymmärtääkseni se on yksi semmoinen optio, joka täytyy ottaa niin kuin tavallaan vakavasti lukuun, vaikka nyt viralliset tiedot näistä tutkimuksista niin kuin osoittaa tuohon, että Pekka Reinikainen puhui tuossa, että ei ole syytä olettaa, että nämä olisi tämmöistä manipulaation tulosta tämmöisissä prosesseissa, mutta sitten tulee se, että kuinka luotettava aineisto meillä on käytössä. Ongelma on siinä, että viruksiahan tutkitaan koko aika, ja niitä tutkitaan joka puolella, tietysti niin kuin Kiinassa ja Suomessakin niin tutkitaan. Nämä raportit suoraan niin kuin Wuhanin tutkimuskeskuksista, niin meillähän ei ole niitä, ja ongelmallista on se, että miksi Kiina salasi alusta asti tätä. Että kyllä. Joo, että se voidaan ainakin varmasti sanoa, että tässä on salailun salaliitto. Juuri. Eli Kiinan kommunistipuolue kieltäytyi antamasta tietoa, että jos ajatellaan, että tämä on tämmöinen vilpitön, että nyt sattui tämmöinen kämmi, että tapahtui tämmöistä, tai vaikka jostakin eläintorilta lähti joku virus liikkeelle. Miksi Kiina panttasi tätä tietoa? Miksi se ei niin kuin valaissut muita? WHO oli myöskin tässä tavallaan juonessa mukana, että se oli WHO, joka alun alkaen totesi, että ei tässä hirveästi välttämättä ole mitään ongelmaa, kun se luotti taas Kiinan tietoihin, koska WHO on johdossa on hyvin kiinalaismielisiä vaikutteita, että siinä on tämmöinen niin kuin yhteisvaikutus. Ja vasta ajan kanssa sitten ilmeisesti niin nämä ongelmat tuli kiinalaisillekin aika isoiksi. Ja sitten piti mennä tuohon, mistä Pekka puhui, että sitten varsin koviin toimenpiteisiinkin, jotka tietysti Kiinassa onnistuu, kun se on totalitaarinen maa. Mutta jotain erikoista salailua ja se, että niitä tutkijoita, jotka ovat olleet tässä Wuhanin projektissa mukana, siis ihan kiinalaisten toimesta, osa niistä on kuollut ja osa on erikoissa olosuhteissa, niin kuin hävinnyt pois kuvioista kokonaan, että tämä on erikoista. Eli tavallaan tässä samassa ulottuvuudessa, kun viitattiin esimerkiksi CIA:n kokeiluihin LSD:llä ja tämmöisillä, niin tämä vakava todellisuus, mutta se täytyy ottaa lukuun, että näissä on myöskin tällaista ulottuvuutta ja voi tapahtua inhimillisiä virheitä. Yleisesti ottaen muuten, kun mainitaan tämä salaliittotermi, niin meidän täytyy muistaa se, että vaikka olisi tämmöisiä todellisia salaliittoja, niitähän on ollutkin, niin ne on kuitenkin inhimillisiä hankkeita. Ja siellä on myöskin ristiriitaisia pyrkimyksiä. Joo, niin kuin eli tämä on tärkeää juuri ottaa tuossa huomioon, niin kuin mainitsit, että tämmöiset kokonaisvaltaiset suunnitelmat, jotka väitetysti toteutuu ihan tuosta vaan sormia napsauttamalla tai joku pitkäkestoinen suunnitelma ilman säröjä, ilman epäonnistumisia, niin silloinhan väitetään, että tämä olisi lähes jumalallinen hanke, mutta sellaisia nämä eivät ole. Nämä on ihmisten hankkeita ja myöskin tällaisilla piireillä, vaikkapa jonkinlaisilla salaseuroilla ja tämmöisillä, mitä tahansa näitä on, niin niillä on myöskin ristikkäisiä intressejä. Silloin se kokonaisvaikutus on sitten semmoinen monitahoinen, eikä se ole ihan yksiselitteinen siltikään, vaikka me ymmärtäisimme, että tällaisia todellisia on. Nyt tullaan, niin kuin mä koitan nyt vielä tähän meidän keskusteluun niin kuin
tehdä semmoista kirurgisen tarkkaa niin kuin käsitteellistä erottelua. Niin kuin on todettu, se on selvää, että hallitukset salailevat, niillä on jopa poliittiset puolueet salailevat, jopa firmat salailevat, puhutaan liikesalaisuuksista ja niin edelleen. Kaikki salailee jotakin jossakin syystä tai toisesta. Motiivina saattaa olla jopa se, ettei haluta keskeneräisistä asioista puhua, saadaan suunnitella. Taiteilijakaan ei koskaan näytä keskeneräistä työtä. Diktatoriset valtiot ja autoritääriset valtiot varmasti salailee ja kähmii ja suunnittelee ja juonii. Ja vakoilua on, Israel vakoilee Yhdysvallat Israelia ja Suomikin vähän vakoilee näitä molempia ja kaikki vakoilee vähän toisiansa. Tätä on. Mutta tässä tuleekin nyt sitten se ongelma, että siinä vaiheessa kun tulee vastaan tämmöisiä niin kuin salaliittoteorioita, jotka on aika uskaliaita, otetaan nyt esimerkiksi vaikka joku Sionin vanhinten pöytäkirja, juutalaisten maailman salaliitto, jotka pyrkivät niin kuin ovat kaikkien vallankumousten takana. Ja tietysti nämä roolithan aina vaihtuu, että silloin välillä on juutalaiset takana, ketkä muut on takana sitten jossakin toisessa versiossa, no hyvin samantyyppisiä ne tarinat. Niin se, että on olemassa tämmöistä todellista salailua, siihenhän tietysti vedotaan silloin, kun pöytään lyödään tämmöisiä sangen niin kuin uskomattomia salaliittokertomuksia, että taustalla on niin kuin pieni porukka, joka kykenee jotenkin kummasti hyvin niin kuin suorastaan kaikkivaltaisesti ohjaamaan maailman tapahtumia juuri tämän pienen porukan haluamaan suuntaan. Nyt, ja tässä on nyt tärkeä, mä otan yhden esimerkin tämmöisestä, mainitsin tuon testaamisen, että meidän pitää niin kuin evidentiaalisesti testata näitä teoriaväitteitä, niin yksi tämmöinen konkreettinen on se, että ehkä maailmalla, mä en tiedä miten se on Suomessa ollut esillä, mutta maailmalla on aika merkittävästi nyt tämmöinen koronasalaliittoväite, että koronan nämä lääketieteelliset seuraukset olisivat itse asiassa seurausta eivät mistään todellisesta viruksesta, vaan tästä 5G-järjestelmän lanseeraamisesta ympäri maailmaa. Eli nämä vaikutukset todella olisivat tämmöisiä niin kuin elektromagneettisista syistä johtuvia, eivät suinkaan mistään niin kuin biologisista tämmöisistä näin. Ja tämä on aika vahva teoria, ja se liittyy tähän 5G-järjestelmään, joka on nyt sinänsä, me ei ehditä sitä käsitellä nyt ollenkaan, siihen liittyy paljon kaikenlaista ihan tämmöistä maallistakin mietittävää, että mitä se pitää sisällään ja onko kaikki siihen liittyvä nyt hyvää rakentavaa tai mitä se on. Mutta siinä on esitetty tämä väite, että nämä ilmiöt, mitä me nyt havaitsemme, niin ne olisi oikeasti tästä liikkeelle lähteneitä ja että tämä pandemia, virusteemainen pandemia olisi tämmöinen niin kuin bulvaani, jolla pyritään ikään kuin sitten ihmisten huomio tästä varsinaisesta syystä saamaan pois. Tämmöinen väite on esitetty. Ja tätä on kuitenkin nyt tavallaan testattu myöskin. Ja siis millä tavalla? No sillä tavalla esimerkiksi, että jos tämä teoria pitäisi kutiinsa, lähdetään nyt siitä, että okei, se on esitetty, onko siinä joku tolkku? Niin siitä pitäisi tässä ihmisten oikeassa maailmassa seurata se, että missä tämä 5G-järjestelmä on jo kaikkein niin kuin vahvimmin lanseerattu toimintaan ja on toimintavalmis. Ja on mahdollisimman tiheät nämä verkot ja nämä tukiasemat ja muut. Niin siellä kaiken järjen mukaan nyt näitä korona vaikutuksia pitäisi olla kaikkein eniten, koronakuolemia eniten, jos siinä on tämmöinen kausaalinen syy ja vaikutus. No nyt on jännä ajatella esimerkiksi Iran, jossa koko ajan on ollut erittäin suuri koronakuolemien määrä ja näitä tapauksia on ollut paljon. Ranska on toinen, jossa on erittäin korkeat prosentit näissä kuolemissa. Sitten meillä on esimerkiksi Englanti, jossa on nyt tietysti tätä koronakuolemaa, mutta ongelma on se, että Englannissa tämä 5G-järjestelmä, sen lanseeraaminen rakentaminen aloitettiin jo 2019 pitkään. Mutta silloin ei ilmentynyt mitään koronapandemiaa Englannissa. Iranissa tämä systeemi on täysin alkutekijössä, käytännössä sitä ei ole rakennettu juuri ollenkaan sitä. Sama koskee Ranska. Miten on mahdollista, että jos tämä on se kausaalinen syy, tämä järjestelmä tässä asiassa, niin miksei se päde näissä kohdissa? Tämä on yksi evidenssi, jota voidaan käyttää nyt oikeasti tämmöistä salaliittoteoriaa vastaan, siis järkipäräisesti, niin kuin torjumatta sitä, että tämä on fuula, en jaksa miettiä, ei maksa vaivaa. Kyllä se vaivan maksaa, mutta myöskin järkipäräinen mietintä kuuluu tähän. Ja tässä on yksi tosiasia, joka osoittaa. Että, mutta sä oot niin kauhean optimistinen, Juha, sen suhteen, että jos joku on omaksunut salaliittoteorian, jolla hän pyrkii selittämään kaiken, niin silloin tietysti saattaa olla niin, että vaikka kuinka toisi pöytään tämmöisiä rationaalisia evidenssejä, niin ne ei välttämättä pure. Kun ennen vanha... tässä on, hei, kuule, mä jatkan tätä. No, anna jatkan. Kato, tässä on yksi selitys tarjottu tähän, että miksi Ranskassa ja Iranissa on paljon tapauksia. Ne ovat tarttuneet muualta ja sitten ovat tulleet omiin maihinsa, mutta ongelma on se, että jos tämä teoria pitää paikkansa, niin ei ole mitään tautia, mikä voi tarttua.
Eli tämäkin vastaväite kumoutuu tähän, ja sitten on selitetty, että ne on sellaista satelliittiteknologiaa, just, joo. josta käsi voidaan vaikuttaa. Tätä tarkoittaa, että salaliittoteorian luonteenomaista on siis se, että vastaevidenssi, niin voidaan, sille aina löytyy joku toinen selitys sit sille asialle. Joo. Elikkä, mutta, kun ennen sitä voidaan arvioida. Niin. Siis sitä voidaan arvioida, eli tavallaan tämä alkuperäinen väite on ikään kuin järjellinen itsessään. Siis jos me esimerkiksi elektromagneettiset säteet voivat vaikuttaa ihmiseen, mutta sitten pitää pysyä siinä järjen tasolla, ja sitten näiden oireiden ei pitäisi olla flunssan tapaisia tai influenssan tapaisia, vaan sellaisia, mitä tämmöinen säteily aiheuttaa. Ja sitten voidaan taas nähdä, että tämä ei tunnu järkevältä, ja sitten nämä lisäselitykset ovat sitäkin epäuskottavampia. Näin. Tällä näitä voidaan testailla sitten. Näin se ideaalimaailmassa menee. Näin se menee oikeassa maailmassa. Hei, ihan tähän, tämäkin seuraava lehtijuttu, nyt mulla on ihan oikea lehtijuttu täällä. Tämä on Helsingin Sanomien tiedesivulla oli 14. päivä maaliskuuta 2018, ihan tämmöinen uutinen, joka otin vaan itse, tässä uutisoitiin MIT-yliopiston jättitutkimuksesta, jossa analysoitiin oikeiden ja valeuutisten levittämistä. Sitten todettiin, että valheet viitataan eteenpäin totuutta todennäköisemmin. Syynä on suuremmaksi koettu uutisarvo, arvelevat tutkijat. Se, mitä mä toivoisin, että voisit jo pikkusen kommentoida, on se, että on valitettava piirre kyllä, siis se, mihin tuossa Pekka Reinikainenkin kiinnitti huomiota, että meidän kristittyjen parissa on sangen niin kuin otollista maaperää erilaisille tämmöisille salaliittoteorioille. En nyt tarkoita vaan, että on tutkittu järkiperäisesti, on dokumentoitua salaliittoja jossakin, vaan salaliittoteorioille, jotka lähtevät liikkeelle tai muille tämmöisille niin kuin feikki-uutisille. Minkälaisia lääkkeitä sinä antaisit noin niin kuin tutkijana itse ja teologian tohtorin, että miten arvioida, kun tulee joku hurja väite vastaan jossakin. Sulle lähetetään Facebookissa joku viesti ja välitä tämä kaikille kavereillesi ja kerro tämä, ettei nyt tapahdu mitä vahinkoja tai tällaista. Niin miten sä kehottaisit arvioimaan ja suhtautumaan näihin? No mä sanoisin, että nyt täytyisi ihan vakavan asiallisen teologisestikin myöskin suhtautua näihin asioihin. Se auttaa jo aika paljon selvittämään päätä ja ylipäänsä näitä asioita. Mä otan yhden esimerkin. Nyt on esitetty tämmöinenkin ajatus, että tämän koronaviruksen varjolla kehitettäisiin rokote. Ja kun se rokote tulee, niin siinä rokotetaan sitten mikrosirukin ihmisen rokotteen mukana. Ja että tämä mikrosiru on pedon merkki. Tämmöinen väite on esitetty. Ja nyt esimerkiksi, miten me tähän niin kuin vastaamme? Ja jos vielä oletamme, että me olemme konservatiivisia raamatullisia kristittyjä, ja uskomme todella sen, että tämmöinen pedon merkki ja antikristuksen aika tulee. Sehän on klassisen kristillisyyden kuulunut, että tämmöinen vasta Kristus on tuleva eskatologisestikin. Tämä on täysin niin kuin järkevä oletus sinänsä ja teologinen uskonkohta. Se ei ole mikään oletus, vaan teologinen uskonkohta. Mutta sitten, että mikrosidu on peron merkki, niin nyt tätä täytyy teologisesti ja raamatullisesti miettiä, jotta tästä niin kuin päästään eteenpäin. Ensinnäkin, jos me sanomme, että on pedon merkki käsillä, niin se edellyttää, että antikristuksen aika on oikeasti käsillä ja antikristus tulee ja on noussut esiin. Silloin meidän pitää kysyä, että onko nyt maailmassa sellainen henkilö, persona, johonka nämä raamatun profetian kuvaamat antikristustuntomerkit sopivat. Sillä tämä pedon merkki edellyttää nyt, että antikristus ohjelmineen ikään kuin ideologioinen on olemassa, jotta sä voit siihen sitoutua. Nimittäin kun me luemme ilmestyskirjasta luvusta 13, jakeesta 16-18 pedon merkistä, niin se edellyttää myöskin tämmöistä tieten tahtoista sitoutumista antikristukseen. Mikä tahansa tämä merkki tulee olemaan, niin se on tavallaan niin kuin sakramentin kaltainen. Niin kuin nyt kristillisellä kirkolla ja seurakunnalla on sakramentteja, niin tämä on jotakin samankaltaista. Siis koko ihminen ruumiillisena toimintoinen, johon se oikea käsi viittaa, kun puhutaan pedonmerkistä, ja sielun suuntautumisineen, eli otsa, mihinkä se viittaa, niin koko ihmisen tulee sitoutua tähän pedon asiaan tällä pedon merkillä. Tämä on yksi teologinen ymmärrys, miksi antikristus tulee ja se sitoo ihmisiä tällä tavalla niin kuin itsensä. Ja on tärkeää ymmärtää, että ihan samalla tavalla kuin vaikkapa kristilliset sakramentit eivät toimi vain pelkästään toimitettuna tekona. Moni on niin kuin tämän sinänsä ymmärtänyt, että ei vaikkapa joku kaste, mitä tahansa me ajatellaan siitä, niin ei se pelkkänä toimitettuna tekona toimi. Ei tämä ole koskaan ollut kristillinen opetus ja moni ymmärtää niin kuin tämän ulottuvuuden. Mutta sitten täytyy ymmärtää, että ei pedomerkkikään toimi ex opere operaato, eli pelkästään niin kuin toimeenpantuna merkkinä. Eli pointti on tämä, että ei pedon merkkiä voi ottaa vahingossa, koska se edellyttää tietoisen sitoutumisen koko sielulla, mielellä ja sydämellä siihen pedon asiaan. Se ei niin kuin vahingossa tapahdu. Yhtä vähän kuin sä voit vahingossa sitoutua Jeesukseen Kristukseen. Ja sä voi antikristukseen sitoutua yhtäkkiä vahingossa. Tämä jo kvalifioi niin kuin tätä kuviota, mikä tässä hommassa on.
myöskin on näin, että mikään siis tekninen laite itsessään, eikä sinänsä, niin se ei ole pedon merkki. Siis yhtä vähän kuin vaikkapa vesi, viini tai leipä sellaisenaan, kaupasta ostettuna esimerkiksi, niin ei se ole sakramentti eikä armomerkki. Mutta Jumalan sana on suljettuna ja uskossa vastaanotettuna, se on sellainen. Vastaavasti pedon merkki, siinä voi olla jotain ulkoista merkintää ja tämmöistä, mutta se vaatii nämä muut ollakseen pedon merkki, eli pelkkä joku tekninen laite ei olemuksellisesti voi olla niin kuin pedon merkki. Jos me ajatellaan ilmestyskirjaa, jossa tämä pedon merkki mainitaan, niin muistetaan nyt tämmöinen niin kuin asiayhteydellisen tulkinnan periaate. Ilmestyskirja luku 7, jakeet 2-3 puhuvat siitä, että enkelit sinetöivät Jumalan palvelijat jollakin merkillä. Nyt jos meillä tämä luvun 13 merkki on joku laite, tai jopa joku tämmöinen injektiotapahtuma tai muuta tämmöistä, niin sitten se tarkoittaa sitä, että enkelilläkin on joku ruisku kädessään jo. Enkeli merkkaa jollain ruiskulla jonkun tai jollain laitteella. Tämä ei niinku kuulosta uskottavalta, eikä se teksti puhu tällaisesta mitään. Mutta meidän täytyy ymmärtää, että se enkeleiden toiminta ja tämän pedonmerkin ottaminen, kun ne termit on samat siinä samassa kirjassa, niin pitää niinku samassa linjassa ymmärtää. Sitten meillä on avainkohta 5 Mooses 6, 5-9 vanhasta testamentista, jossa puhutaan siitä, että sitoudu Jumalaan koko sydämestä sielustasi ja merkkaa niin kuin, siis toiminnalla se sitoudu ja otsaan piste raamatulla useita sitoudu tähän. Siinä on tämä käsi, toiminta, otsa, sisin, joka sitoutuu tähän tämmöiseen. Jesaja 44:5 sanoo saman asian. Nämä on kaikki niitä vanha testamentissa tekstejä, joiden varaan ajatus pedon merkistä rakentuu. Eli siinä mennään niin kuin vastapuolen, sitoudutaan vastapuolen hankkeisiin tällä vastaavalla tavalla. Ja nyt me ymmärretään, että näistä perusteista käsin niin on niin esimerkiksi joku mikrosiru sinänsä. Mikä tahansa se on, onko se hyödyllistä, onko tarpeellista ottaa semmoista tai ei muutoin. Niin pedon merkki se ei voi sinänsä olla. Sitten on myöskin hyvä muistaa tämmöinen ihan teologinen, niin kuin antropologinen pointti, että tämmöisellä kauko-ohjatullakaan mikrosirulla niin ei voida vaikuttaa ihmisen sieluun. Siis teologisesti on näin, että langennut henkimaailmakaan, siis langenneet enkelit, paholainenkin on semmoinen, ja langenneet enkelit, demonit esimerkiksi, ne voivat vaikuttaa ihmiseen ikään kuin ulkopuolelta ja painosta ja kaikkea tämmöistä. Mutta ilman, että sinä hyväksyt, niin ne eivät pääse sun sisimpääsi, ne eivät suoraan tuosta vaan marssi sinun sisäsi, eivätkä sinun sieluusi ja mieleesi. Ei paholainen voi esimerkiksi ihmiseen suhtautua tällä tavalla, koska ihminen on persoonallinen olento, ja joka tapauksessa se vapaa tahto ihmisessä vaikuttaa sillä tavalla, että Jumalakin toimii tällä tavalla. Meidän täytyy ymmärtää, että me emme voi perusteologiaa me unohtaa siinä vaiheessa, esimerkiksi kun me käsittelemme vaikkapa ilmestyskirjaa tai pedon merkkiä. Meidän on ihan oikeasti niin kuin, otettava se vakavasti ja asiallisesti tämmöisenä uskonkohtana, niin kuin klassiset teologit ovat sen ottaneet ja pohtineet. Mutta tämän perusteologian selvittäminen ja sen mieleen palauttaminen ja koko tämän kuvion ymmärtäminen silloinkin, kun puhutaan antikristuksesta ja pedon merkistä, niin se auttaa niin kuin minusta ainakin nyt tämmöisiä niin kuin pahimpia ylilyöntejä tai tämmöisiä niin kuin harhaantumisia selvittämään näistäkin asioista, jolloin niin kuin tästä nyt käy varmasti ilmi, että mun kantani ja ymmärrykseni on se, että joku mikrosiru itsessään, niin se ei nyt liity tähän pedomerkkitematiikkaan sellaisena. Sitten on aivan oma kysymyksessä, niin kuin aikaisemmin viittasin, että miten tämmöinen teknologis kontrolloiva systeemi, jota ihan me tiedämme varmasti, että sitä ollaan rakentamassa monissa eri yhteyksissä, niin onko se hyvä hanke, kannattaako sitä tukea, vastustaa, miten pitäisi suhtautua, se on oma kysymyksensä, se on yhteiskunnallinen kysymys, voiko ihmiselle antaa sellaista valtaa, että tämmöistä informaatiota keskitetään jollekin tietopankille, minkä tahansa teknologisen vempaimen välityksellä, se on oma kysymyksensä, ja siihen tulee myöskin hyvin kriittisesti suhtautua, siis tämmöisiin hankkeisiin yhteiskunnallisesti ja tämän tyyppisiin, ja tämä on hyvin niin kuin relevanttia keskustelua, tämä keskustelu kokonaisuudessaan, mutta sitten se, että se ei automaattisesti silti tarkoita, että se pedon merkki toteutuisi nyt esimerkiksi tämän koronaviruksen yhteydessä jossakin tämmöisessä niin kuin yksittäisessä ilmiössä. Tämä on niin kuin pähkinänkuoressa semmoinen pointti tähän, joka jossain määrin varmaan nyt auttaa niin kuin hahmottamaan, että mitä nämä käsitteillä tarkoitetaan ja miten ne on sovellettavissa tänään tähän ja nyt. Joo. Saitko perusajatuksesta kiinni? Kyllä sain, vaikka pähkinänkuori oli aika iso sinulla. No, mutta voi katsoa, luonnossa on isojakin. Se oli hyvä kokonaisesitys käytettävissä olevan ajan puitteissa, ja täällä joku kiittääkin tuolla YouTube-kanavalla meitä, että kiitos hyvästä selityksestä tuohon Siriin liittyen, Juha Ahvio. Ja mä olen itse kanssa tietysti ajatellut näin, kuulun siihen koulukuntaan, joka uskon siihen, että tämä ilmestyskirjan ennustus
joskus tulevaisuudessa toteutuu, tulee joku tämmöinen pedomerkki, mutta mä olen aina ajatellut näin, että sikäli kun nyt uskotaan, että Raamattu Jumalan sanana pitää ottaa niin kuin todesta, niin siinä on selkeästi sanottu, mihin se liittyy. Se ei voi olla joku vaan tuommoinen, niin kuin säkin sanoit, pelkkä tuommoinen sirujuttu, eikä mikään muukaan teknologinen. Ei joku Linnanmäen leima kädessä, niin kuin sinnekin kun mentiin aikana niin johonkin luolaan, niin saatiin joku leima käteen. Vaan se liittyy, niin siinä on selkeästi sanottu, mitä se on. Se liittyy ostamiseen ja myymiseen. Ilman sitä sinä et voi ostaa etkä myydä. Se liittyy kaupankäyntiin. Siinä on merkitty jopa sen niin kuin lokaatio. Se on oikeassa kädessä, siis ei vasemmassa, tai otsassa. Ja se edellyttää sen pedon identifioitavaa olemassaoloa, jotta tämä voi tulla todeksi. Et kun nämä pitää mielessä, niin mun mielestä semmoinen hyvin suuri semmoinen turha niin kuin hätäily tämän asian äärellä poistuu. Ja samaan aikaan niin on tietysti mielekästä seurata jo ihan niin kuin oman tämmöisen suomalaisen kansalaisyhteiskunnan niin kuin tähden sitä, että nämä tämmöiset perusvapaudet säilyvät, eikä esimerkiksi jonkun kriisin varjolla hallitus kaappaa itsellensä niin kuin kohtuuttomasti valtaa ja rupeaa säätelemään ihmisten elämää ja rajoittamaan sananvapautta, puheenvapautta, uskonnonvapautta ja liikkumisen vapautta ja kokoontumisen vapautta, ellei ole niin kuin äärimmäisen hyviä perusteita. Ja sitten täytyy niin kuin myöskin valtaa pitävät kyetä pitämään ruodussa ja niin kuin vastuussa siitä, että se ei ole mikään semmoinen niin kuin blankkosekki, joka sanotaan, että nyt näin saa tehdä, vaan siinä pitää olla jonkinlaiset niin kuin checks and balances näissäkin jutuissa. Mutta hei, Juha, nyt on vaan niin, että se on aina niin kuin toimittajat sanoo, että meidän aikamme alkaa olla lopussa. Kiitos, Juha. No niin, kiitos. Joo, se oli nyt tässä, tällä pärjätään ainakin viikko taas. No niin. Voi hyvin siellä kotona, siunausta Marille, siunausta kaikille sun lapsillesi ja myöskin sisulle, koiralle. Joo, sinne. Kiitos. Samoin teille sinne. Ja samaten joo, myöskin kaikille YouTube-katselijoille, radiokuuntelijoille, Facebook-ystäville Jumalan siunasta, voikaa hyvin, tämä oli tässä. Ja jos jotain meni nopeasti, niin käykää katsomassa tallennetta täällä Patmoksen YouTube-seinällä myöhemmin. Moido!